Tervetuloa uuteen Bravely videoon. Tosiaan tässä videossa mä aion pelata vähän Spikella. Koitan saada Spikelle vähän trophyä, ei lisää. Vois mulla vielä aikaa. 13 minuuttia, se on ihan hyvä määrä. Mä oon täällä futiskentällä. Ei nyt ampiainen mene pois. No niin. Täällä on Spike. Skips a beat. Killa ja sitten mä päästän teidät jatkaa. Ints. Ja penni. Ei voi olla mutta tyydyn nyt tähän. Mut hei, käykää ihmeessä laittaa seurantaa myös mun yhden kaverin. Mun ja mun kaverin WhatsApp-kanava. Tää video saattaa päätyä sinne joku päivä vielä. Koska mun pitää vaan koittaa saada sinne. Mä pelaan nyt tässä vielä varmaan yhden pelin ainakin. Sitten mä hankin vähän kaikki lähemmäs tonniin. Ei mitä mieltä ootte, jos pitäisi olisiko se hyvä asia, koska haluaisitteko te, että mä vetäisin mun 80 tyyppin Spiken tonniin? Vai haluaisitteko te kenties joku muun? Te voitte pistää kommentteihin tämän videon kommentteihin, että kenestä vetäisi tonniin. Ja onko teillä mitään lempirämäkkäitä? Ja ketkä on teidän lempirämäkkäitä? Mä voisin jopa vaikka tehdä haastattelua seuraajien Niin, se laitan seuraajien lempirämäkkäitä. Mutta mä uskoisin, että se ei oo ihan helppoa. Yritän kyllä laittaa mahdollisimman hyvin tähän. Jos voisitte myös pistää vähän vinkkejä, mitä kannattaa tehdä. Bravelyssä, ketä kannattaa vetää tonniin, ketkä voi olla helpompia. Mä en oo mikään hirveä Bravely-asiantuntija. Mä en oikein niin tiedä, mutta voisitteko kertoa? Todella kiitollinen, jos voisit kertoa. Kiitos jos voit katsoa. Kiitos kun katsoit tämän videon.